Tervehdyksiä tämän kanavan katsojat. Vielä vähän tuota Veronmaksajan keskusliittoa, niin sain tämmöisen puhelunkin. Eli, no, kyllähän sen nyt osaa päätellä. Että jos henkilön koulutus on diplomi-insinööri ja hän pannaan valtioveraston finanssipuolelle, niin onhan siinä sopivuus ja tämmöiset ehkä poliittiset kytkökset olemassa. Tätä poliittisia virkanimityksiä hän siinä on taustalla ja kuulemma hän on saanut tukea ja apustusta, että hän on sitten välttämättä tohtoriksi, mutta mä en puutu nyt siihen väitellyt. Eli se on ollut tämmöinen suunnitelma. Mutta nyt tämän puhelun perusteella se, että hän on vuodesta 1997 tähän päivän näin pitkään. Yleensä kaikki johtajat vaihtaa tehtäviä, siirtyy eri tehtäviä ja näin poispäin. Miksi hän on ollut näin pitkään tässä tehtävässä? Niin tämä soittaja sanoi, että Tilanne on se, että hänellä on nämä kaikki kytkökset. Hän on niin kuin tämmöinen luottohenkilö valtiovarainministeriölle ja hallituksille. Että hän pitää huolen, että sieltä ei tule pienintäkään narahdusta veronmaksajan keskusliitoista, joka pistäisi niin kuin asioita jotenkin kriittiseen näkökulmaan. Koska ilmeisesti se valtiovarainministeriönkään ei kauheasti tarkastelua kaikki kestä mutta joka tapauksessa näiden poliittisten päätöksen. Eli meillä on luotu tämmöinen järjestelmä, hännystelijöiden järjestelmä, jossa ihminen pannaan sinne virkauraan, rakennetaan poliittisin nimesti perusteen, oli nyt mikä tahansa, niin, ja hänet sitten laitetaan semmoiseen paikkaan, että hän vaientaa kaiken ja kaikki on sitten tyytyväisiä. On se ihana, kun ollaan maailman onnellisimmissa maassa, jossa kaikki on niin kauhean hyvin. Ja mä en tiedä, miten maailman on missä maassa asuu maailman onnettomin kansa. Sitä joku on ihmetteli kun katsoo. Ja koko meidän koulujärjestelmää, kaikkia vanhuhoitoa kaikkia, niin ei siinä nyt varmaan enää kauheasti voi kehua. Alaspäin ollaan menty ja koko hyvin voitaisiin yhteiskuntaa olla ajamassa alas. Ja siihen vaikuttaa myöskin tuhlatut rahat ja tuhlatut mahdollisuudet. Ja tosiaan, niin ajatelkaa itse, minkälainen tämä tämmöinen koneisto on, jossa kaikki alla on suunniteltu niin, että sitä koneistoa ei pystyisi kriittisesti tarkastelemaan eikä paljastaa sen epäkohtia. Sehän on ihan irvi kuva kaikesta. Ja nyt semmoinen juttu vielä piristykseksi teille kaikille niin mä kuulin, että joku, on, siis joku, oli toinen kuullut tämmöistä käytäväkeskustelua ja, ja siihen on tietysti toimittajat kaikki. Tämä Sebastian Tynkkynen on, kun on, vähän semmoinen erikoinen tapaus. Sitä ei tiedä oikein vihervasemmistokaan mitenpäin olla. Hänen, hänen tuota, hänen, hänen, taustansa, niin sehän on semmoinen, että se, he haluaisivat, että hän olisi joku vihervasemmistolainen, mutta kun hän ei ole. Ja sitten Sebastian Tynkkysellä on joku ihmeellinen tarve, vähän sanotaanko, joku sanoi, että Ilkallakin taitaa olla vähän samanlainen tarve. Meillä on varmaan kuitenkin vähän erilainen näkökulma tässä asiassa, mutta kuitenkin. Niin tuoda esille, mikä, mitä todella tapahtuu. Niin ajatelkaapa sitä kauhuskenaariota, mitä he sanoivat, että kun Sebastian Tynkkynä kertoo kaikki kauheudet ja ja hänet on eristetty mahdollisimman tehokkaasti tästä poliittisesta järjestelmästä niin, ettei hän saisi selville mitään liian paljon eikä pääse puuttumaan lihakaan. Ja ne tykkää, kun hän tekee videoita ja on koko ajan siellä touhuamassa, mutta onpaan pois silmistä. Ja eikä vaan pääse suin syrmi, surmin tällaisiin, mitä mäkin tässä on tutkinut, niin tutkimaan tai saada selville näitä asioita ollenkaan. Tai ainakin hänet suunnataan ihan muualle niin ajatelkaa, jos hänestä tulisi joskus ministeri. Ajatelkaa, sitä ne kauhuissaan, jonkun, jonkun, keskeinen ministeri. Ja hän kertoisi kaikki ne ministeri <hysynti> vuosikymmenien koplaukset ja kaikki etuoikeudet ja kaikki järjestelmän semmoiset epäkohdat. Se olisi aika, aika moisia videoita ja aika moista juttua. En tiedä sitten kyllä, jos hän ministeri, olisiko hän siihen aikaa mutta varmasti hän ottaa sellaisia avustajia. Sitä voisi olla kuulkaa semmoinen perjantai hupi. Voisi olla joka päivälle hupi, kun saisi naureskella, kun hän, jos hän saisi selville siellä vaikka mitä asioita. Miten niitä asioita on hoidettu ja miten, mitkä on ne kytkökset. Ja sen takia juuri tällaiset Sebastian Tykkysen kaltaiset ihmiset, niin heidät pyritään tehokkaasti eristämään. Hänellä on oma ja niin kuin kannattajakuntansa, mutta hänet pyritään eristämään tästä poliittisesta eliitistä täysin, koska pelätään, että hän lavertelee asioita ja kertoo jopa niiden oikeata laitaa. Tämmöistä tämä Suomi on. On aika kauheata, jos joku rehellinen ihminen johonkin eksyy, niin se onkin kauhea ongelma. Ja että ups, ups ei, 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 ei tämmöisiä, että mitä ihmettä että rehellinen ja vielä tunnollinen ja jotain sellaista. No, tämmöistä se on. Eli kyllä nämä kuviot siellä on kieltämättä aika perusteellisestikin varmaan pielessä, mutta sehän on ihmi ihmistä on sellaisia. Teki, jotka tätä katsotte, niin jos teillä olisi joku oma yritys tai näin, tai olisitte jollakin politiikassa mukana, niin kyllä se houkutus on noudattaa sitä, mikä tuntuu hyvältä, että pääsee kaikkien kanssa hyviin väleihin ja bisnekset pyörii ja voi hymyillä tyytyväisenä. Ja ennen kaikkea se pelko, jos ei ole tukea. Siis kuinka sä pystyt valtion hallinnossa, ja se näyttää olla vähän yksityispuolellakin, jos ei sulla ole näitä poliittisten puolueiden tukea, niin vaikea sitä on päästä oikein mihinkään virkoihin ja tehtäviin. Eli tämä on hyvin mielenkiintoinen asia. Ja se ei kyllä nyt rupeaa mietittämään tämä Mika Aaltola, kun hän antaa vähän ymmärtää, että hän ei olisi niin kuin, minkä poliittisen puolueen jäsen, koska hän sanoi, että, mutta se on vähän eri asia, kun hän sanoi, että kukaan puolue ei ole häntä ottamassa ehdokkaaksi. No se on selvä, että jos hän olisi esimerkiksi STPn jäsenkirja tai jonkun muun vastaavan puolueen, niin siellä hän on omat ehdokkaat. Silloin hänen pitäisi lähteä riippumattomana. No, mä en tiedä, onko hänellä jäsenkirjaa vai ei, kun sitäkin joku tässä pohti. Mä puhun vaan nyt, mistä hän itse puhuu. Ja meidän täytyisi poimia kaikki sellainen, mikä on meille hyödyksi. Semmoiset lepertelyt ja höpötykset ja ulkopolitiikassa, jos unohdetaan Yhdysvallat ja Kiina, jonka, joiden kaksi kamppailua koko maailma nyt on, ja se on se, kumpi voittaa. Toinen pyrkii tuhoamaan toisen. Ja tällä hetkellä Yhdysvallat on todella sivuraiteilla. Ja sitten Venäjä tässä komppaa omalla osuudellaan ja pyrkii tietysti olemaan siinä Kiinan kaverina. Tämmöinen maailma meillä on ja tässä sitä vaan joudutaan ihmettelemään, mutta ei jäädä ihmettelemään. Huhtikuussa meillä on mahdollisuus äänestää. Ja olisi se kyllä hyvä tosiaan, mitä Mika Aaltolakin sanoi, että näitä tuoreita, sellaisia, jotka ei ole rivettynyt, saatas lävitse. Se ei ole helppoa. Ja kun se on tämä koko järjestelmä, jos se nyt näyttää siltä, että ei tuolla nyt oikein mitään järjestöjäkään ole, joka valvoisi esimerkiksi veronmaksajien etua siinä merkityksessä, että puuttuisi siihen rahan käyttöön ja muuhun tällaiseen. Mutta mennään eteenpäin. Tosiaan voit tilata tämän kanavan, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, sen merkitys on siinä, että tämäkin video leviäisi ja ihmiset rupeis miettimään, missä ollaan, mihin ollaan menossa ja miksi tämä kaikki tapahtuu ja mitä voisimme tehdä toisin. Kiitos paljon. Hei hei!